Eiköhän Aneta palaa. Kiitoksia. Ja jos suljetta silmännä, niin voitte nähdä eessäni Simo Silmu. Sori vaan. Olen naisia nuoria tansseissa pilvin päin. Kun mä vaalean neitosen kulmassa istuva näin. Ja se katseli naapurin Arttua, kun se revitteli pappansa kurttua. Oli vielä se ainakin melkein selvin päin. Tuli tauko ja heti piti kurkkua selvittää. Oli aika jo kaulusta hiukan löysentää. Kun mä näppäsin paitani nappia, anuristi se tilasi jo pappia. Sain haaveeni suurimman samatien hyllyttää. Mä jos passaisin joskus haitariin, semmoisen TV-kokuisin. Vaatteisiini vaikka sen vaihtaisin, valkoisin taikka punaisin. Ja naiset huomaisi mun haitariin, semmoisen TV-kokuisin. Ja varmaan huomaisin en minutkin, soittajan metrin mittaisin. No heti aamulla päätin mä tilanteen selvittää. Mikä ihmisen Artussa naisia viehättää? Se tuli kaupalle uudella mersulla, oli naisia vähän joka sormella, sekä haitari joka takapenkillä pötkettää. Minä suurta ja nerokasta ehkäpä keksin kai, salaisuutena oli sillä etenkin lauantai. Se monta tonnia teki joka keikalla, repi satasia Grönin eikalla, haitarilla se naiset rahan sekä versun sai. Vähän josta saisin joskus haetariin, semmoisen TV-kokuisiin. Vaatteisiini vaikka sen vaihtaisiin, valkoisen taikka punaisiin. No niin Juha, annappa mennä. Jos passaisin joskus haitariin, semmoisen TV-kokuisiin. Vaatteisiini vaikka sen vaihtaisiin, valkoisen taikka punaisiin. Ja naiset huomaisi mun haitariin, semmoisen TV-kokuisiin. Ja varmaan huomaisin en minutkin. Soittajan metrin mittaisiin. Ja naiset huomaisi mun haetariin, semmoisen TV-kokoisiin. Ja varmaan huomaisin en minutkin, soittajan metrin mittaisiin.